Rakkaat ystävät, tervetuloa uuden videon pariin. Täällä on Siniverkkarimies ja... Minä, Lissut. Ensi sunnuntaina pitäisi Siniverkkarimiehen jengi lähteä lomareissulle. Eli kolmas kerta toden sanoo. Kahdesti se on peruuntunut, mutta nyt me lähdetään sunnuntaina. Jos ei Dubaihin, niin sit vaikka... Reikiaviikki. Mutta Lissun täytyy hankkia vähän käyttistä. Tiedätkö, käyttistä tonne reissuun. Ja tänään meillä on sen mukainen haaste. Missä sä oot hyvä? Missä sä oot niinku parhaimmillaan? Jossain fyysisessä jutussa. No tänään ei punnerella eikä vedetä mitään muutakaan leukaa tai sen sellaista, vaan tänään arvaillaan hedelmiä. Ja tiedätkö mitkä on panokset? Kerro. Jos sä arvaat hedelmän, sä saat aina 30. 10 hedelmää, 30 euroa per hedelmä. Se on 3 hunttia. Okay. Tiedätkö, kyllä sillä jonkun kutsin... Mitä me tehdään? Stop it! Jop. Mutta jos mä joudun antaa vihjeitä, joo, niin se summa aina vähän pienentyy. Siis mä en ole ihan varma, onko nämä kaikki hedelmiä. Mut katsotaan, mitä sieltä tulee. Tää hedelmä viihtyy lauhkeilla vyöhykkeillä. Hä? Ja se sopii hyvin salatteihin tai leivonnaisiin. Ajaa. Siis... Boss. Saanko mä avaa tän? Totta kai. Koska mulla on semmonen tunne tästä hedelmästä, mikä tää on. Jos tää on keltainen, sä oot, sit se vois olla se. Ai joo, hei, tää on tää. Mitä tästä syödään? Mä kokeilen arvata. Okei, nyt jännitetään. Viikuna. Lukitset vastaukset. Viikuna on oikein. No niin, mä arvasin tästä muodosta, että se on viikuna. 30. Huhu! Kommentoi, mikä on sun suosikki hedelmä. No niin, Bumba. Käveli, käveli. Tää oli yllättävä. Okay. This was very, very surprise for. Tämä on persimoiden sukuun kuuluva kasvi. Tätä sä et niinku oikeesti voi tietää. Tosi kiva. Mut tämähän näyttääkin ihan persimoilta. No niin näyttää. Mut sillä on oma nimi. Ai joku erikoinen nimi. On. Voi hitto. Mä annan sulle kakkosvihjeet. Ootte seurannut BB:t? Aikoina joo. Big Brotherissa 2006 oli tämän niminen hahmo. Meinaatko sitä Perttu-tyyppiä? Remonttipiiskuri. Niin. No onko ton nimi Remonttipiiskuri? Ei. Nelikirjaaminen. No niin, mennäänkö kolmanteen? No joo. Kolme vaihtoehtoa, se on joku näistä. Joo. Jappi, Maki, Kaki. Se on Kaki. No se on Kaki. No niin, se on tuttu nimi. 40. Mä oon nähnyt tää sittarissa. Oletko? Olen. Ja mä oon ihmetellyt, mitä... Että voiko sen niminen hedelmä olla? Ei, ei kiroilla. Anteeksi. Siis, saanko mä arvata jo nyt? No. Suklaa-appelsiini. No se on suklaa-appelsiini. Missä sä oot nähnyt sen siellä? Tarvis, kun mä mietin, että ostanko mä näitä suklaa-appelsiini, kun mä katson veriappelsiiniä. Mä näin ekaa kertaa. Paljon sulla on nyt rahaa? 70. Joo. Sillä saa jo farkut. Maistuuko se suklaalle yhtään? Mä maistuin ihan samalta kuin appelsiini. Mietin nyt. Mitä joku huijaa ostaa? Joku on vetänyt spraymaalilla tohon vähän pintaan. Niin, se on se väri. Niin. Hei, seuraava tulee. Sun pitää sulkea silmät ja antaa sun toinen käsi. Kumman sä haluut? No, se vasen käsi on hyvä. No, se on oikein. Anna olla. Kumpi on oikein ja kumpi on vasen? Silmät on kiinni, mutta kerro ensivaikutelma tästä. Hyi, se on varmaan joku karvanen. Niin just, se on karvanen. Kun on näitä tämmösiä karvasia hedelmiä. Sä saat nyt avata silmät. Mä ajattelen, että tää on joku kookos, mut ei tää kyllä oo. Ei kookos täältä näytä. Tää haisee ihan puulta. Älä sano mitään, saaks ei, mä avaa? Ei, mutta alku. Tähän tarvitsee jonkun... Sanopa! Oho. Et sä voi tolleen, kun hajoo tää pöytä. Mut kun ne apinatkin hakkaa niitä. Niin, mut ne hakkaa kivi, ei ne vedä tämmöseen saatana... Tää on nestettä! Niin. Onks tää joku kookoksen sukulainen? Mut kerro vaan. M.A. Numminen on tehnyt tästä biisin. Kuka on M.A. Numminen? Mauri Antero Numminen. Et sä tiedä kuka on M.A. Numminen? Hepekin tietää. Mitä? Mistä? Mä oon nähnyt, että näitä hakataan. Mä oon nähnyt jossain Gordon Ramsay tai jossain semmosessa jossain. Niin kun ne tekee ruokajuttuja, ne hakkaa näitä. Ja, haluatko vielä yhden vihjeen? Siit ei, kun kaksi... mä haluun avaa. Siitä olisi 20. Mutta tää ei saa muuten kuulemma auki. No mä voin sanoa, että siihen täytyy olla oma työkalu. Ei, kun se kuulemma hakataan auki. Kun tässä on kerto? Tää juttu. No se telkkariohjelma. Ei tollei. Ei. Se ei oo mikään kananmuna. Lopeta se hakkaaminen. No, siellä on silmät ja suu. No niin on, joo. Se sisältää maitoa. No kun niin, se
sisältää, se heiluu. Eikä tää oo kookos. Mistä sä tiedät? No kun eikö se oo isompi se kookos? Ja ainakin noissa elokuvissa, kun ne juo niitä kookoksia, siinä on se pilli. Kolme vaihtoehtoa. Se on A. pähkinä, B. hasselpähkinä, C. kookospähkinä. No tää on sit se kookospähkinä, ei se voi mikään. Se on kookospähkinä. Mä luulin, että kookospähkinä ja kookos on sama asia. Mut ei ne varmaan oo. Sulla on kasassa 80 euroa. Ei sekään pure. Mä maistan, jos se maistuu siltä, sit se on se. Maistuu se siltä, sit se on se. Se on passion hedelmä. No sä lukitset sen. Joo. Se on passion hedelmä. Mistä sä tän tiesit? Mä oon joskus ostanut tätä ja laittanut tätä ruokaa. Aha. Aika kovaa. Kutonen, tätä et varmaan tiedä. Okei. Okay. Niin tää on joku päärynä sukulainen. Onpa se kuva. Hakkaa sitä taas. Hyi, haisee pahalle. Mä viemenet siis. Onpa erilainen. Tästä hedelmästä Jukka poika on tehnyt biisi. Mä oon vapaata riistaa. Siis tästä hedelmästä. Tästä hedelmästä. Puhtaasti tästä hedelmästä. No se mainitaan siinä. Ei se ole mikään semmonen, että olipa kerran omena, asui vähän niinku torilla. Aijaa. Kato käsillä. That's amazing. Se on niin pehmeä. Onpa jännä, hei. Mä en kyllä tajuu tästä mitään. Tää on trooppinen hedelmä puu. Joo. Hei, ei tää oo papaija. Aijaa. Saanko maistaa sun? Papaijaa. Mut papaija on paljon isompi. Okei. Okay. Mä oon ostanut papaijaa ja se oli semmonen tän kokoinen. Hei, anteeks, yksi kysymys. No. Missä maailmassa sä oot elänyt? On kookospähkinät isompi, on papaijat isompi? No Espanjassa papaija oli niinku tällainen. Mä ostin vahingossa papajan, kun mitä sitä on meloni. Okay. Kun se oli melonin kokoinen se papaja. Mutta jos se on kutistunut tullessa tänne Suomeen, mitä sä vastaat? No mä sanon, että tää on papaja. Se on papaja. Mutta mä en voi antaa ihan täyttä 30, koska mä annoin aika hyvää vihjettä. Paljon mä sit saan? 15 tekee. Tää voi olla myös komba. Ja tää on ihan sikahyvä makunen. Ei tää muuten oo se. Ei tää oo se tähti. Se on oikeesti edelleen. Mä maistan sitä. Onko erikoinen? Hyvin. Ei tää sit ehkä oo se. Ei tää oo se. Mitä niitä vihjeitä? Okei. Okay. Tätä hedelmää käytetään booleissa. Arvaus on tähti anjovis. What? Eihän sellaista nyt herranjumala ole. No anjovis. Tiedätkö, tolleen kun vastaan heitetään tästä pihalle tästä koko ohjelmasta. No seuraava. Vihjeet, karambö, karamba, karambola. Tää on raaka. Okei. Okay. Onko raaka? Karambola. Karambö. Joo. Raaka karambö. Joo. Ai karambö. Karambola. Okei. Okay. Se on karambola. 10 euroa. Yes. 135 euroa. Oh my god. Nyt on spooki. Ole hyvä. Onko ne ananaskirsikoita? No ei kun ei oo. Näistä ananakset ei vielä? Ei oo, kun ne on ne mitä mä ostin silloin kerran siinä rasiassa. Tai what's niin wrong with you? Anna hänelle karambola. Persimoa mä voin antaa. Ei kun ei tää ollut persimoa, kun tää oli se. Mä unohdin sen. Kaki. Kaki. Niin, tää oli se kaki. Tähän on tasan yksi vihje. Mitä sä teet? Yhden leikkaa. Oho, mikä haju? Onpa voimakas. Miltä sitä maistuu? Humaliste. Et sulla potki? On tää vähän hapokas, mut ei tää niinku. Airkuat, purkuat, kumkuat. Nää on kyllä nyt semmoset vaihtoehdot, että spurku. Mä veikkaan sitä C-tä, mut mä en enää muista mikä se oli. Kumkuat. Se on oikein. Onko? Oh. Mut siitä saa 10 euroa. Se on 145 eikä edes. Oh my god, mieti. Monta hedelmää meillä vielä on? Meillä on kaksi. Tää on pakattu vähän niinku Alkossa. Joku viinipullo. Kultainen omena. Golden apple. Tää on joku päärynän ja omenan risteytys. Tää tuoksuu ihan omenalta. Tässä sekoittuu kaksi semmoista hedelmää, joita me useasti syödään. Niin päärynän omena. Vai onko ne jotain joku muu? Banaani. Tässä on nyt tarkkaa, että tää on niinku oikein päin. No mut en mä tiedä muita kuin näitä päärynäomena päärynöitä. Kamalan näköistä. Se et miten päin se on. Päärynäomena. No okei, anna vihje. Onko kyseessä banaaniomena, appelsiinikiivi vai omenapäärynä? No se on se omenapäärynä. Tästä tulee 10 euroa. Last one. Arvaappa nyt tää maksu. Toi maksu on varmaan 30. Tää maksaa 11 euroa. Se on valkoinen sisällä. Mä oon syönyt tätä hedelmää. Mulla ei mitään tää kärryä. Tää on valkoinen,
makea rapisella sisältä. Okay. Ihan varma oikeesti. No niin. Oho, niin oli. Siinä oli hei, kattokaa. Valkoinen ja makea. Ihan kuin tässä olisi tiedätkö, joku marjapuuro sisällä. Mä oon ikinä nähnyt tätä. Haistapas sitä. Tulee mieleen apina. No mä en haistanut apinaa. Tai eläintaarahaa, siis eläintaarahaa. Tyttä. Tyttä Jäärna, istu. Oh my god! Mitä joku hedelmä on tän värinen? Mä vaan fiilistelen. Tää on food orgasmin. Eiku, food orgia. Tässä alkaa taas olla tää video niinku paketti. Eiku, okay, maku ei oo niin, ei niin mykistävä kuin sitä näyttää. No ihan hyvä. Ruokakaupan erikoisin hedelmä. Kyllä. Pitahajat, lohikäärmehedelmä, muurahaiskarhuhedelmä. Ei, tää on se pitahaja. Näistä kaksi vaihtoehtoa on oikein. Muurahaishedelmä ja pitahaja. Muurahaiskarhuhedelmä. Niinkö? Niin. Ja pitahajat. Niin. Se on kuule, Lissu, pitahajat ja lohikäärmehedelmä, mutta sä saat 10 euroa tästä, se oli hienosti. Mä ajattelin, että ei voi olla mitään lohikäärmehedelmää, kun lohikäärmehedelmää. No niin, nyt Lissun keittiössä video alkaa olla tässä näin. Maisteltiin hienoja, hyviä, upeita hedelmiä. Kommentoi, ootko maistanut jotain näistä hedelmistä? Me tehdään nyt tästä näin upea aamuhedelmäsalaatti. Ei kai siinä. Kiitos, kun sä katsoit tämän videon. Sunnuntaina tulee todella kuuma video, koska silloin tulee osa 5 testistä, joka määrittää, päästäänkö me rantalomalle. Toivotaan parasta ja pelätään pahinta. Hoi hoi. Ei muuta kuin nähdään seuraavassa videossa. Nähdään.